Hei, olen Korhosen Miia ja yritys on MP Riding Center Oy ja olemme täällä Rennossa. Molemmilla käytävillä on 2 lannanpoistopuljetinta ja puljettimet vievät lannan kokoajakouruun ja kokoajakourusta lanta menee lannan puljetin hihnastolle ja hihnasto vie tämän lannan sitten kauemmaksi lantalaan. Lanta-automaatin luukku on kevyt aukaista sekä sulkea. Rakensimme tämän lanta-automaattijärjestelmän helpottaakseen tallityöntekijöiden työtä sekä Suomen sääolosuhteiden vuoksi maan alla, että se ei jää. Toistaiseksi ainakin lanta-automaatti on toiminut erittäin loistavasti. Lanta-automaattijärjestelmä on meidän itse kehittelemä. Koneisto tulee Pellonpaja Oyltä ja tämä huolto ja kaikki toimii hyvin helposti, koska olemme itse tietoisia jokaisesta mutterista ja mutikasta. Pystymme itse huoltamaan tämän koneen hyvinkin nopeasti.